da na. Kainen ruusu! Ensu! Hei, mene pois! Älä pilaa meidän näytelmää! On niin harvinaista, kun presidentti tulee maalle pienen paikkaamme. Ei ole täällä ketään julkituleva. Tarrasta karannut! Enää minä tuota tiennyt! Minä en ole ottanut mitään! Kuulka siellä konstaapeli? Minähän olen kuitenkin Trtsanantti! Brrdnantti! Kas koivu! Kukkainen ruusu! Tässä ja nyt! Kelloni näyttää Suomen tasavallan aikaa! Se on oikea aika! En suinkaan! Olenhan minä sitten residentti! Residentti! Tähän kellon aikaan! Juhliin en tahdo! Avustajani on vaan kuullut herra Lauko Arni! Metsä, puu, kas koivu, kukkainen ruusu! En suinkaan! Olenhan minä sitten residentti! En ole humalassa, enkä Mikkelissä. Olen täällä! Ja niin on kova kuin kallio märkänä! Kuulka siellä, konstaapeli?
Minähän olen kuitenkin Trtsadantsi. Tämä on niin mukavaa vaihtelua. Minä kun istun linnassa kaiket päivät. Mihin se minun autokuskini nyt hävisi? Päivä, no mitä sinulle? Minun pitäisi tuo pupi aikaista ihan kohtani. Jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika os. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
päivä, no mitä sinulle? Minun pitäisi tuo pupiaakasta ihan kohtani. Jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostoa. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.